hyvää aamupäivää mun puolesta. Eli mä oon Marjatta Kekkonen ja työskentelen siis tää THL:ssä ja olen mukana tässä, erityisesti tässä perhekeskustoiminnan kehittämisessä. Joo, meillä oli tosiaan viime työpajassa, siitä ei ole hirveän montaa jo viikkoa aikaa, teemana oikeastaan tämä projektisuunnitelman, tai nyt ne kai puhutaan suunnitelmasta, kun valtio ei kuulemma voi tehdä projekteja kuitenkaan ihan vaan suunnitelmia, niin meillä oli teemana tämä palvelukokonaisuuden pohtiminen ja toisaalta sitten sen miettiminen, että miten se näyttäytyy ikään kuin tässä tulevassa maakuntarakenteessa. Ja mä avaan nyt tässä näitä tuloksia aika paljon. Mulla on ihan tosi tylsät yksinkertaiset tämmöiset tekstikalvot, että nyt tulee paljon tekstiä. Mutta näähän löytyy sitten jälkeenpäin sitten näistä meidän sivuista, mihin nämä materiaalit kaikki tulee. Katsotaan, miten mä onnistun tässä liikuttamisessa. Hyvä. Eli ihan alkuun kuitenkin muutama sana siitä, että vähän tuohon, mihinkä Tuovi jo vähän viittasi, eli vähän myös sitä, että mitä on ne ongelmat, joihin perhekeskustoiminnalla pyritään vaikuttamaan. Ja siellä niin kuin nousi näissä ryhmissä esiin juuri tämä näkökulma, että meillä on jo tällä hetkellä nämä lakisääteiset palvelut, joissa itse asiassa hyvin vahvasti niin kuin jo, voisiko sanoa, määritetään tai otetaan kantaa tähän esimerkiksi vanhemmuuden tukemiseen ja lasten ja perheiden auttamiseen. Ja juuri tavallaan tämä ajatus siitä, että tuloksellista on, kun pystytään ikään kuin siinä universaalissa palvelukontekstissa, universaalissa palveluissa vahvistamaan vanhempien pärjäävyyttä, tätä resilienssiä, stressinsietokykyä. Että tämä on niin kuin, tavallaan niin kuin koko ajan pitää juuri nämä kaksi näkökulmaa mukana, että meillä on toisaalta koko ajan tehdään palveluissa ikään kuin palveluiden perustyönä sitä lapsen ja vanhemman tukemista ja auttamista. Ja sitten kun tullaan tilanteeseen, että se ei ole riittävää tai jostain syystä sitä voitaisiin vielä vahvistaa näillä erillisillä ohjelmilla tai vanhemmuuden tuen strukturoiduilla käytänteillä. Ja sitten tämä keskustelu siitä, että vaikka nämä ihmiset, me kansalaiset, lapsiperheväestö tavataan näissä universaalisissa palveluissa, me ollaan niin kuin kansainvälisesti ainutlaatuisessa tilanteessa, että meillä on tämmöinen neuvola- ja varhaiskasvatusjärjestelmä, jotka käytännössä katsoen tavoittaa kaikki suomalaiset lapset, niin se ei vielä ole ikään kuin se riittävä toimenpide tai riittävä siihen, että kaikki nämä lapset tulee, voisiko sanoa, omien tarpeidensa mukaisesti autetuksi. Ja tässä varmaan on juuri tämä yksi perhekeskuksen iso tehtävä, eli kirkastaa, mitä ongelmaa yrittää ratkaista. Ja tuossahan Arja omassa esityksessä ikään kuin pikkasen tästä LFA-työskentelystä, jota tehtiin tuossa edellisellä kaudella, niin tiivisti sitä, että mitä nämä niin kuin tavoitteet tämän perhekeskuksen kehittämiseksi on. Ja mitä luodaan uutta, ei pelkästään sitä, mitä tuodaan vanhasta mukana. No, valtavan paljon, ja vähän tähän tehtäväksiantoon liittyenkin, itse asiassa tämä työpajatyöskentely ja tämä keskustelu liittyy tähän lähipalvelukäsitteeseen. Ja minusta oli tosi kiinnostavaa niin kuin katsoa nyt sitä, niin kuin niitä ylöskirjauksia ja dokumentointia, ja avasi myös minulle niin kuin jotenkin sitä, että tämä lähipalvelukäsite on mitä ilmeisimmin sellainen, jota pitää avata enemmän suhteessa koko tähän uuteen palvelukokonaisuuteen ja palvelujärjestelmään. Eli mitä me tarkoitetaan lähipalveluilla. Ja nämä kaikki kirjaukset tai ulottuvuudet tulee nyt sieltä työpajasta. No, se ehkä itsestäänselvin asia liittyy tähän fyysiseen saavutettavuuteen, tähän fyysiseen läheisyyteen. Eli se on lähellä lapsia, nimenomaan ehkä pikkulapsia, mutta kaikkia lapsia, lapsiperheitä, tai ainakin kulkuyhteydet on hirveän hyviä. Ja se sijaitsee lähellä näitä kasvu- ja kehitysympäristöä, vaikkapa varhaiskasvatusta tai koulua. Mutta se, mikä ehkä myös niin kuin tosi paljon keskustelutti näissä työryhmissä, oli tämä, mä oon nimennyt tämän, tämä on nyt mun ihan oma työnimi, tämä ei ole millään tavalla virallista,
mutta mä oon nimennyt tämän tämmöiseksi psykososiaaliseksi saavutettavuudeksi. Ja se liittyy siis tähän keskusteluun siitä, että onko se jossakin sijaitseva fyysinen esimerkiksi kokoontumispaikka tai kahvila tai tai vastaava, niin onko se tosiasiassa kaikkien saavutettavissa? Onko se kaikkien ikään kuin sisään astuttavista, kaikkien lapsiperheiden? Ja tämä tämmöinen puhe siitä ulkopuolisuudesta ja osattomuudesta tai sitten leimautumisen pelosta, niin oli aika vahvaa. Eli tavallaan siis kysymys tietenkin sit kehittämisen näkökulmasta, mitä tarvitaan, jotta kaikki vanhemmat kokisivat itsensä tervetulleiksi ja jotenkin vastaanotetuiksi näissä palveluissa tai kohtaamispaikoissa lähipalveluina järjestettävissä palveluissa. Ja tämä liittyy siis toisaalta ehkä esimerkiksi tämmöisiin kulttuurisiin niin kuin eroihin, jos on erilaista, tai vaikkapa kielikynnykseen, mutta se myös liittyy näihin sellaisten perheiden, tai se siinä keskustelussa nousi esiin, sellaisten perheiden tilanteisiin, joilla on jo ehkä kasautuneita tai pitkittyneitä ongelmia, minkälaisia tavallaan palveluhyödykkeitä, minkälaista apua he voisivat näistä lähipalveluista saada. No, tämän psykososiaalisen saavutettavuuden, voisiko sanoa, ehkä sitten niin kuin, mä nimesin sen kuitenkin niin kuin yhtenä puolena tai ehkä ratkaisuna nähtiin myös tämä kotiin jalkautuminen. Eli lähipalvelu on myöskin palvelu, joka jalkautuu kotiin. No, se on ihan varmaan tosi lähellä, eli silloin se on siellä perheen omassa kodissa. Mutta tämä liittyy siis myös tähän ajatukseen, että palvelut todellakin niitä vietäisiin enemmän koteihin, eli tätä kotiin vietävää palvelua, on se perhetyötä tai vaikkapa äitiyslastenneuvolan ikään kuin tämmöistä lisätukea perheelle tai konkreettista kotipalvelua tai jotakin muuta vastaavaa palvelua, niin tämä jalkautuminen kotiin. Ja tämäkin on niin kuin asia, joka tässä näissä työryhmissä tuli esiin, että se ei olekaan niin yksinkertaista niin kuin ajatella, että no viedään palvelut kotiin, vaan se liittyy paljon myös siihen palvelukulttuuriin ja toimintakulttuurin muutokseen. No edelleen, mitä tarkoitetaan lähipalveluilla, niin erittäin isosti niin kuin puhuttiin tästä perhekeskuksen verkostomaisesta työtavasta. Ja yhtenä osana siis tämä jalkautuminen, niin kuin tässä nyt on tullut itse asiassa tosi voimakkaasti esille tämä, esimerkiksi tämä koulu- ja opiskeluympäristö, että nyt me ajatellaan tai jotenkin lähdetään askeltaan siihen suuntaan, että tämä perhekeskus voisi olla ikään kuin ehkä semmoinen kokoava palveluverkosto tai sitten ihan fyysinen yksikkö, josta sitten todella saadaan apua esimerkiksi kouluun tai varhaiskasvatukseen, päiväkoteihin ja niin edelleen. Tokihan tällaista koko ajan tehdään. Ehkä puheterapeutit tai toimintaterapeutit tai psykologit käyvät näissä ympäristöissä tukemassa, joko antamassa suoraan apua, tukea, palvelua näille lapsille tai konsultoimassa työntekijöitä. Mutta tämän suuntainen niin kuin kehittäminen edelleenkin. No sitten toinen tämä jalkautumissuunta, joka myös tuossa Arjan esityksessä tuli, tämä erityispalveluiden jalkautuminen peruspalveluihin, tämä konsultatiivinen tuki työntekijöille, tästä on tosi paljon puhuttu. Mutta sitten puhuttiin tästä, että tämä toiminnallinen yhteensovittaminen, ja tämä on ehkä mun mielestä yksi niistä isoista ydinkysymyksistä, eli todellakin miten ehkä erilaisissa palvelutilanteissa ja lapsi- ja perheen palvelutarpeiden tilanteissa ikään kuin joustavasti sovitetaan yhteen eri ammattilaisten osaamista ja tukea. Ja sitten tämä ajatus siitä, että osa perhekeskustoiminnasta jalkautuu tai sitten siellä on jo väkeä, sinne mennään, eli ihmiset jalkautuu perhekeskukseen. Mä ihan tahallani tai tarkoituksella otin tämän Länsi-Pohjan alueen kommentin, koska jotenkin mä ajattelin, että
että siinä tulee esiin tämä näin, että on aika helppo ehkä koota vielä ne palvelut vaikka yhteen taloon tai yhteen palvelukeskukseen, mutta on ihan toinen haaste tai toinen tehtävä sitten saada tavallaan nämä ammattilaiset tosiaan toimimaan yhteen, ja mä luulen, että tämä on sitä kulttuurin muutosta. No sitten erittäin iso keskustelu ja iso merkitys on myös nyt näillä tulevilla digitaalisilla palveluilla. Ja tämä digitaalinen perhekeskus, joka on vielä vähän niin kuin lapsen kengissä, niin se on varmasti yksi niin kuin semmoinen tulevaisuuden niin kuin visio. Me ei vielä ihan tiedetäkään, mitä kaikkea siihen e-perhekeskukseen, jos tällaisella nimellä voisi sitä sanoa, niin mitä siihen voisi kuulua. Mutta tämä ajatus siitä, että digitaalisesti tuotetut palvelut ovat aina lähipalveluja ikään kuin lapsen ja perheen ja vanhemman näkökulmasta, koska se on siinä ruudulla ja läppärillä ja tietokoneella, joka useimmiten on ehkä siellä kotona tai jossain niissä arkiympäristöissä, missä nämä perheet liikkuu. Eli perhe saa ne kotisohvalleen ja perhe voi tehdä näissä digitaalisissa palveluissa paljon itse ikään kuin oman aikataulunsa mukaisesti. Ja tämähän on myös sitä joustavuutta suhteessa sitten perheiden arkeen nähden. Digitaalisten palveluiden ajateltiin myös ikään kuin sillä tavalla vahvistavan tätä lähipalveluajattelua tai jotenkin tuovan siihen sitä uutta ulottuvuutta. Eli siellä voidaan perustaa esimerkiksi näitä digitaalisia eli verkkovertaisryhmiä tai tukea vaikka ryhmämuotoisesti vanhempia. Ja sitten tämä reaaliaikaisuus eli maantieteelliset etäisyydet eli tämä maantieteelliset erot Etelä-Suomessa on ihan toinen asia niin kuin järjestää varmasti näitä myös ihan fyysisiä, esimerkiksi kohtaamispaikkoja, tulen ihan kohta siihen, niin kuin Pohjois-Suomessa. Eli oli sellainen lause, että on ihan mahdoton ajatus, että kaikki lapsiperheet ikään kuin voisi päivittäin tai viikoittainkaan käydä jossain konkreettisessa kohtaamispaikassa, koska välimatkat on monta sataa kilometriä. Ja siihen voisi tämä digitaalinen palvelu tuoda jotakin uutta. No, tässä on lyhyesti luetteloa siitä, mitä palveluita työpajaosallistujien mukaan tulisi tuottaa lähipalveluina. Tämä ei ole nyt mitenkään vielä tämmöinen, miten mä sanoisin, niin kuin seikkaperäinen tai tyhjentävä. Ja tätä ei pidä ottaa sellaisena, että tässä nyt määritellään, että mitkä tosiasiassa tuotetaan. Mutta tämä on tämän työpajan tuotos. Eli, ja se on, mikä on mun mielestä kiinnostavaa, on, että työpajassa nähtiin tämä lähipalvelut aika laajana käsitteenä. Esimerkiksi kirjastopalvelut ja nämä kulttuuripalvelut, lasten ja nuorten palvelut, niin kuin laajasti nähtiin tällaisina niin kuin lähipalveluina tuotettavina. No, tämän lähipalvelukäsitteen lisäksi tai teeman lisäksi toinen iso keskusteluteema tässä työpajassa oli tämä kohtaamispaikka. Ja mä olen ehkä itse ajatellut tai ymmärtänyt tähän asti jotenkin tämän kohtaamispaikan todellakin ehkä tämmöisenä avoimen varhaiskasvatuksen tai järjestön ylläpitämänä ikään kuin niin kuin konkreettisena kohtaamispaikkana. Ja nyt tässä työpajassa mun mielestä niin kuin myös tätä käsitettä selkeästi laajennettiin. Ja tässä tulee ikään kuin tämä vähän näin, että puhutaan perhekeskuksesta, niin se itse perhekeskuksen käsitekin ikään kuin pitää sisällään sen kohtaamispaikan ehkä vielä laajemmin kuin mitä mä esimerkiksi itse olen tähän asti ymmärtänyt. No, ehkä hyvä lähtökohta on tähän näin, että tosiaan tämä alueellinen ja paikallinen, voisiko sanoa omintakeisuus ja vaihtelevuus, eli ei tarvitse olla samanlaisia eri paikoissa ja eri kunnissa, eri alueilla, vaan tämä jotenkin tämä yhteenkokoaminen pitää voida tehdä niiden alueellisten ominaispiirteiden ja tarpeiden mukaisesti. No, tässä kohtaamispaikassa vähän sama kuin tuossa lähipalvelussa, että ensin tulee ehkä tämä tämmöinen niin kuin fyysinen tila, paikka ja sijainti, joku rakennus, joku konkreettinen talo tai tila, johon on helppo päästä, johon on helppo tulla, joka on helposti saavutettavissa. Se voi olla tämä kahvila, perheen talo, avoimen varhaiskasvatuksen lapsikerho. Ja siellä puhuttiin myös tämmöisestä ikään kuin aulapalvelusta, avoimesta palvelupisteestä ja niin edelleen.
Oi, oi. No, sitten mä otan näistä nämä otsikot. Eli kohtaamispaikan toisena merkityksenä oli kohtaamispaikan tarjoama toiminta ja perheiden pääsy näihin palveluihin. Ja toisaalta sitten tämmöisenä digitaalisena tai liikkuvana paikkana ja palveluna. Ja niin kuin huomaatte, niin nämä menee vähän niin kuin päällekkäin nyt tämän lähipalvelukäsitteen kanssa. Eli tähän kohtaamispaikkaankin liitetään, että lähipalvelu on kohtaamista, joka voi tapahtua myös digitaalisena. Ja sitten tämä toimintojen ja palvelujen yhteensovittaminen. Ja mä luulen, että tässä me ollaan nyt tavallaan semmoisen uuden kehittämistehtävän, tai meidän täytyy vielä työstää näitä työpajatuloksia yhteen, että miten nämä niin kuin suhteutuu toisiinsa. No, miten näiden lähipalvelujen koordinaatio, yhteistoiminta ja johtaminen, minkälaisia mahdollisuuksia ja riskejä ja haasteita niihin liittyy, ja paljon nähdään mahdollisuuksia, eli toisaalta tämä, että me saadaan tämän perhekeskuspalvelurakenteen kautta ikään kuin tämmöistä hyvinvoinnin tukemisen infrastruktuuria rakennettua sinne alueelle ja paikallisesti, siellä tulee niin kuin selkeitä rakenteita ja prosesseja ja ikään kuin myös kuitenkin niin kuin paikalliset erityispiirteet huomioon ottaen. Mutta kyllä siellä nähtiin paljon näitä riskejä, ja niistähän me ollaan myös täällä koko ajan puhuttu. Tämä pirstaleisuus, hajanaisuus, ja sitten ehkä kaikkein suurimpana voisiko sanoa tässä keskustelussa mun mielestä tiivistyi se, että miten nyt tässä uudessa tilanteessa ne palvelut rakennetaan niiden lasten ja perheiden heidän omien tarpeidensa tueksi. Tavallaan miten niistä tulee aidosti sellaisia räätälöityjä kokonaisuuksia. Tämä juuri on mun mielestä nyt se iso kysymys. Miten varmistetaan lapsi- ja perhekohtainen koordinaatio ja yhteistoiminta ja tämä riittävän pitkäkestoiset asiakassuhteet, jotta se lapsi tai perhe ei jää yksin painimaan sinne. Mä luulenkin, että mä olin itse asiassa ihan lopussa. Eli tässä tästä pientä tiivistystä tästä maakunta- ja kuntarakenneasiasta, mutta tämä on myöskin niinku työryhmän tuotosta, mutta aika lailla linjassa myöskin sen, mitä Arjakin tuossa nyt aiemmin esitteli tästä, että mitä tässä suunnitelmassa ajatellaan, että kuuluu maakuntaan ja toisaalta mikä on sitten tämä kuntien niin kuin, rooli. Kiitos.